Saatana auto tulee vittu. Pitää laittaa tien vielä. Juu, toimiiks tää? Kertokaa kommenteissa toimiiks. Pikku tän nyt tuo keulavideo. Ja pitää niin kauan, mutta pikku keulavideo tullaan. Ootte halunnut ettei YouTubeen. Mä oon saanut TikTokissa liikaa vittu vihakommentteja. Niin mä oon pakko nyt lopettaa TikTokin 8 viikoksi. Ei ehkä vittu. Mä oon niin paska kuski. Ehkä jopa 3 viikoksi. Pitää miettiä. Mut jollain se tonne tehdään jotain keulapätkää YouTubeen. Mitä mieltä ootte? Ui saake. Miten tää asento? Oi vittu täällä satana. Ei täällä edes niin syvää oo. Pistääkö sä johonkin tänne? Tuolta meillä. Stunttiin jalat penkille kaikkea. En mä tiedä, mihin tää pistettäis. Tääkin on tämmöset, tää vois katkea kesken keulavideon. Se on vähän riski. Koska tuolla nokkosiin, jos puhelin tippuu nokkosiin. Se ei oo kauhean hyvä, kun mä en mun kättä laittaa nokkosiin. Ja mun pitää varmaan tää jotenkin laittaa tähän. Joo, ei muuta kun auto tulee. Joo, se on tarpeeksi hyvä siinä se pysyy. Eikä halua näyttää tän naavaa, niin sit tulee